Ei ihan kauhean hyvin käy. Se oli ihan tavallinen sunnuntai-ilta. Aikani kuluksiin selailin huutokauppaa, kun sauna lämpesi. Tämmönen herkkupalahan pisti silmään sieltä. No, en tiedä onko herkkupala, mutta tämmönen tuli hommattua. Autohan on siis Porsche Cayenne 2006. Ja tää on ehkä sillä ainoalla koneella, millä tämmösen uskaltaa ostaa, eli 3.2 VR6. Se on aika hyvä volkkarimoottori. Sitä on ollut tosi monessa mallissa. Sitä on valmistettu varmaan 10-15 vuotta. Ei ole ehkä tähän autoon semmonen mikään kauhean tehokas kone. Tää on aika laiska. 2,5 heppaa, mutta tää mörköhän painaa yli 2 tonnia. Mikään raketti ei kyllä oo. Tässä oli ennakkotiedoissa, että jakoketju voi olla venynyt. Siellä oli ilmeisesti vikakoodi jakopäästä ja en tiedä miten paljon on autoliikkeessä tutkinut sitä. Mutta mä otin riskin. Mä ajattelin, että ostetaan pois. Hinta oli sopiva ja vaihdetaan sitten ketju, jos tarvii, mutta kyllä totta kai ensin vähän tutkitaan mikä homma se on. Tästä jos lähtee jakoketjuun vaihtamaan, niin se on sitten moottori-irrotus. Se on tuolla moottori ja laatikon välissä se ketju. Mikään hirveän nätti yksilöhän tää ei oo. Täällä on jo maalit lähtee ja on tämmösiä lommoja. Ja onhan täällä jo yli 200 tonnia rullattu. Täällä on volkkarimaiseen tapaan vähän ruostetta ja kaiken näköistä. Tossakin on kauhea naarmu ja puskurin on joku tehnyt hieno spray-paikan pimpan päälle. Paranee vaan kun mennään tänne päin. Täällä on takalokasua ja siellä on kunnon ruttuja ja kunnon naarmut. Tää on se paras paikka ehkä tästä autosta, tää takaovi. Mä en oikein tiedä. Tässä on niinku spraylla maalattu tää reuna. Sekin on mennyt vähän vihkoon ja varmaan ruosteiden takia maalattu, mutta tämähän on aivan mätä tää on. Ja tästä kun katsoo, niin aina vaan paranee. Takalokarikin on saanut kyytiä vähän ja samoin puskuri. Taka-ovi on aivan täynnä kiven hakkaumaa. Mä en ymmärrä miten ovea voi tulla tämmöisiin jälkiin, mutta se on ihan joka puolella. Ei mikään nyt mintti-yksilö kyllä tää. Mutta eiköhän niistä selvitä. Näissä saadaan ihan hyvä projekti. Siinä olisi vähän maalaushommia ja kaiken näköistä. Katsotaan nyt jahka saadaan ensin tekniikkapuoli kuntoon. Niin mietitään sitten noita ulkopuolen juttuja. Sisältä tämä auto on aika siisti. Kaikki penkit on ehjät. Tää on aika kiva värinen tämmönen vaalearuskea. Tää on aika siistissä kunnossa. Ehkä vähän likainen, mutta sehän lähtee ihan putsaamalla kyllä. Ei paha. Jopa kuskin penkki on ihan täysin ehjä. Se on harvinaista herkkua. Ratissa on vähän pientä kulumaa. Tuo puuttuu joku muovinpala. Napit on aika kuluneet. Mutta muuten on aika siisti kyllä sisältä, että se on positiivista. En todellakaan tiedä mitä täällä on tapahtunut. Tänne on liimattu tämmönen joku rinkula. Näyttää jotain erroria. Siinä on ihan ollut kyllä mielikuvitusta. Siinä on alkuperäinen myyntilappu. Joo, en todellakaan maksanut tuommoista hintaa tästä. Mä luulen, että tästä on myyty varmaan ihan kunnossa olevana. Sitten tää on palautunut, kun on tullut vikoja. Ja sitten autoliike varmaan laittanut huutokauppaan sitten vikoineen päivineen ja luottanut siihen, että joku mun kaltainen pöliä ostaa tämä auto. Täällä on jotkut ihan välttävän kuntoiset kitkarenkaat ainakin talveksi. Kesärenkaissa ei stokkaa paljon kehumista. Kesärenkaat on tämmöiset loppuajetut nastakumit. Nämä on Porschen parikymppisiä vanteilla. Nämä on ihan siistit. Mä vähän aloitin näitä putsaamaan. Täällä on joku maalannut spraylla nämä mustaksi. Nämä on ihan hirveän näköiset. Niin asetonin rätillä kun pyyhkiin, täältä alta paljastuu ihan nätit vanteet. Siinä on pieni jumppa, kun kaikki nuo 4 vannetta putsataan. Tuo VR6 soundi on tosi erilainen kuin vaikka V6 tai suorakutonen. Se on ihan semmonen tosi uniikki.
Automiehet tietää kyllä. Nyt mä saan vikakoodit pihalle, eli siellä on P0016 tää herjaa niin kuin kompiakselin ja nokka-akselin korrelaatiovirhettä, eli tää vikakoodi itsessään nyt joku voisi ajatella, että tää niin kuin viittaa jakoketjun venymiseen, mutta katsotaan mitä me päästään täältä tutkimaan. Nyt kun käynti on niin ok, eli vika ei ole niin sanotusti päällä, täällä on nokka-akselin säätöpyöriä, eli VVT-pyörien noin säätöarvopyöriä oli ihan niin kuin loogisissa astelukimissa suunnilleen. Siinä vähän 10 molemmin puolin pyörii. Se on ihan ok. Tämä camshaft deviation, bank 1 ja bank 2, nämä on imu ja pako. Nämä molemmat näyttää yhtä astetta, eli toi on se lukema, mikä tavallaan kertoo jakoketjun venyneisyydestä. Toi vertaa kampi- ja nokka-akselin niin kuin ajoituksia toisiinsa. Katsotaan, jos saadaan tänne vika päälle, niin sitten päästään näkemään, mitä nämä VVT tekee silloin, kun se vika niin on päällä. Katsotaan, kun annetaan kierroksia vähän. Tuo imupuoli käy melkein 50 asteessa. Se palautuu tonne 10 tietämille. Pakopuoli ei reagoi lähellekään niin nopeasti. En tiedä, onko se normaalia vai onko se epänormaalia. No nyt on pientä humppausta tyhjäkäynnillä. Mä annoin vähän kaasua, tuo imunokan asteluku jäi tonne jonnekin 30 vähäksi aikaa niin kuin jumiin. Silloin auto humppasi vähän. Nyt se laski ja nyt se tuntuu taas käynti tasoittuvan. Kokeillaan vielä. En tiedä, mun mielestä tuntuu oudolta, että nämä asteluvut heittelee näin paljon. Näissä ei tunnu olevan oikein niin mitään logiikkaa, muuta kuin se, että imunokan asteluku kääntyy paljon, kun antaa jenkaa, mutta muuten ei ole niin mitään mun mielestä järkevää logiikkaa näissä. Nyt kun auto on hetken käynyt, nyt taas toi imunokan astelukukin palautuu tosi nopeasti tuonne 10 tietämille. Äsken se kesti aika kauan palautua. Se jäi vähän niin kuin sinne 30 jumittaa ja silloin auto vähän hytkyä ja kävi huonosti. En tiedä, outo juttu. Nyt palautuu tosi nopeasti tuo imunokan astetieto tonne normaaliin. Ihan niinku hetkessä. Äsken jäi jumittaa. VVT-pyörissä on nyt jotain hämminkiä kyllä. Mä oon aika varma. Tuo nokka-akselin säätöhän toimii siis hydraulipaineella. Eli sinne nokka-akselin VVT-pyörälle menee öljynpaine. Sähkösolenoidi säätää sitä öljynpainetta sinne ja sillä käännetään sitten ajoitusta. Niin tulisi mieleen, että jos se nyt siellä öljynpainepuolella on joku hämminki, joko ne solenoidit ei toimi oikein tai jos siellä on vaikka roskaa tai likaa, niin sehän voisi selittää tämmöisen vähän takkuilevan käytöksen. Oli ajatus, että tuolla VVT-solenoidissa tai siellä jossain VVT-pyörissä voisi ehkä olla se vika. Tuo systeemi toimii niin, että sinne menee öljynpaine sinne VVT-pyörälle. Se menee semmoisen solenoidin kautta ja se solenoidi on niin kuin, se ohjaa öljyn painetta sinne VVT-pyörälle. Se solenoidin öljykanavassa on ihan pikkuinen metallisihti, mikä tavallaan estää, että sinne ei menisi epäpuhtauksia. Siinä semmoinen mahis on, että jos se sihti olisi tukossa, niin silloin se vähän niin kuin estää se öljynpaineen kulkemisen tonne solenoidille. Se voisi aiheuttaa kaikenlaisia oireita. No, joku ajattelisi, että tässä koneessa on helppo homma sen kun putsaa ne sihdit ja katsoo ne solenoidit. Tässä moottorissa ne on tuo jakopäässä moottorien vaihtoehto välissä, eli se tarkoittaa sitten moottori-irrotusta. Jos moottori-irrotuksen lähdetään, niin totta kai kannattaa silloin uusia kaikki. Ei ole mitään järkeä laittaa vanhoja osia sitten enää takaisin, vähän niin kuin kokeillaan autoksi. Niin mulla on suunnitelma, miten me lähdetään tätä toteuttaa. Tässä kohtaa ei ole paljon hävittävää. Kokeillaan laittaa sinne tämmöiset puhdistusaineet moottoriöljyn joukkoon ensin. Jos vaikka vähän auttaisi, jos se liottaisi sieltä jotain likoa öljykanavasta. Eipä meillä ole paljon hävittävää.
Pannaan nää koneeseen, annetaan sen käydä se vartti parikymmentä minuuttia, sitten vaihdetaan öljyt ja sitten katsotaan auttavaa. Eli ohjeet sanoo, että pitää laittaa käyntilämpöiseen moottoriin. Mä oon käynyt ajattaa pieni lenki ja tää on lämmin. Eli eiköhän kaadeta sit vaan litkut koneeseen ja ruvetaan ihmettelemään, oliko siitä mitään apua. Miten tää aukeaa? Näin. Siitä sitten vaan. Tää oli 0,5 litran purkki. Tää riittää 5 litraa öljyä, eli meidän täytyy laittaa vähän toisesta purkista sit vielä. Tän moottorin öljytilavuus oli jotain 6-7 litran välillä. Onpas tämmöstä ihan vetistä litkua. No, toivottavasti se puhdistaisi vähän. No, tästä kaadetaan sitten noin puolet. Pannaanko kaikki? No, ehkä ei viitti. Mennään ohjeiden mukaan, eli pistää noin puolet. Joo, siinä on varmaan puolet. Sitten vaan moottori käyntiin ja piti antaa käydä vartti parikymmentä minuuttia, että aine ehtii vaikuttaa. Sitten vaihdetaan öljytä suoratin. Joo. Sitten olisi kone käynyt parikymmentä minuuttia ja sitten lähdetään öljynvaihtoon. Joo. Saas nähdä tuleeko näpeillä. Tuossa on ainakin kuuma. Tuus nyt. Volkkarit on tämmöisiä, että näissä on tää proppo on pitkä kuin nälkävuosi. En ymmärrä, kuin se pitää olla näin pitkä. Nyt se tulee siellä. Oho. Kyllä on vähän lämmintä. Ihan ei ilman sotkua päästy tälläkään kertaa. Annetaan sen valua kaikessa rauhassa nyt siinä. Sieltä tulee kaikki moskat sit pois, mitä sieltä on tullakseen. Katsotaan sitten. Testaan tälläkin puolesta öljyä. Jäätävää setti. Mehän voidaan katsoa vähän miltä tää näyttää. Mä en ole nimittäin tänne alle kattonut oikeastaan autoa yhtään. Tää nyt ainakin edessä näyttäisi jousi ei pahasti ruosteessa. Jarruletku on hyvän näköinen. Täälläkin on suojakumitehjät ja ei nyt mitään ihan katastrofia. Kitkarenkaatkin on alla. Nämä on ihan, voisi sanoa, välttävän kuntoiset. Nämä varmaan yhden talven voisi ajakin. Jarrulevyyskin hiukan on kanttiin. No joo, jonkun verrankin. Palas nyt vielä on pintaa jonkun verran. Varmaan levyt ja palat saa vaihtaa tuossa jossain kohtaa. Mä olin kuulevinani koeajolla kyllä vähän semmoista pyörälaakeriääntä. Mun mielestä tulee täältä vasemmalta edestä. No, yksi hyvä kikka, miten pystyy kokeilemaan ääntääksi pyörälaakeriin. Pyörättää pyörä kädellä. Tähän tarvitsisi mekin kaveri. Ja sitten pitää kädellä kiinni tuot jousesta, niin sen tuntee kyllä heti, jos se pyörälaakeri krohisee. Se tuntuu läpi tänne jouseen. Ja tästä kun mä kokeilin, niin tässä on kyllä just se pyörälaakeri kyllä vähän ääntää. Eli laakeri jumppaa varmaan tulossa. Siitähän saadaankin ihan remontti, jos tänne lähdetään pyörälaakerin vaihtamaan. Mä luulen, että se on semmoinen prässätty kuulalaakeri, mikä menee tuon napan sisään. Tarkoittaa sitä, eli tästä saa purkaa sit olka-akseli pitää saada irti, eli pitää iskarit, vetari, ylätukivarsi, alatukivarsi, jarrut, kaikki pitää purkaa ja sitten tuo olka-akseli irrotetaan tuolta. Ja mulla ei ole prässiä itsellä, jota me joudun varmaan käyttää jossain korjaamoon sitten niin, ne prässää sen uuden laakerin sinne. Enteilee vähän, tää on vasen etulokari. Täällä on jonkun verran ruostetta ja täällä on jonkun verran lisää ruostetta ja tästä kun tänne katsoo, niin tästä kun katsotaan tänne sisälokariin, niin se melkein tietää mitä tuolta on vastassa. Se on aivan täynnä kuraa ja lehtiä ja muuta. Se on aina märkänä siellä se sitten vuosia seisoo toi kura ja kosteus. Se ei ikinä pääse sieltä pois. Sittenhän nämä ruostuu. Se voi olla, että sieltä on joku ylläri ehkä vielä tulossa. Takajarrut on aika kuppaset, nämä näyttää siltä, että vaatis varmaan ainakin vähän ajoa ja jarruttelua. Taka-akseli nyt ei ole pahan näköinen. Tietenkin pintaruosteista täällä on kaikki, niin kuin tän ikäis nyt aina on, mutta
aika paljon pahempikin nähnyt. Ei ole paha. Perä on ihan kuiva, ei vuoda yhtään, se on positiivista. Tämmöiseen välttämättä ei halus perää joutuu vaihtaa. Apurunko näyttää ihan siistiltä. Pintaruostetta on, mutta ei mitään sen vakavempaa. Sinne on pakoputkeen joku vaihtanut uuden klämpiin. Jakolaatikko on ihan rutikuiva, se ei vuoda mitään. Oi! Tankin panta on vähän hapa. Tästä puuttuu 20 sentin matkalta puuttuu pelti, niin semmoisen varmaan joutuu laittaa. No etupäätä kun katsoo alapuolelta, niin täällä on apurunko tosi siisti. Paljon parempi kuin takana ja niin se yleensä onkin, että takapäässä apurunko ruostuu enemmän kuin edes. Muuten tää on ihan perus. Tietty pintaruostet kaikkialla, mutta muuten ihan siistin näköistä. Suojakumit on ehjät. Tosta kun pyöräyttää, niin ei oo rikki. Iskari on kuiva, ei oo vuotanut. Jousi näyttää ehjältä. Tää on kaikki ihan ok. Sitten olisi suodatinkin vaihdettu ja moskaöljyt ja mömmöt on otettu koneesta pois. Sitten uutta voiteluainetta, motoksia tietenkin. Niin. Siitä uudet öljyt sitten koneeseen ja katsotaan rupeako tapahtuu mitä. Olisi kyllä kiva, jos rupeaisi nyt tällä toimii. Ja sitten se perinteinen. Joo. En ehtinyt edes sanoa tällä kertaa, mutta ei se mitään. Suodattimien vaihdosta nyt ei tullut mitään videomateriaalia. Siellä oli ääniraita mennyt pilalle, niin mulla on mykkäelokuva siitä tehtynä, mutta se ei ole kauhean viihdyttävää. Niin ehkä me ei sillä mennä. Suodatin kotelon pohjalla oli vähän semmoista jotain liian näköistä. En tiedä mitä se oli. Ei se mitään laakerisilppua tai semmoista ollut, että se oli jotain niinku likaa. Et ehkä se on toiminut se putsasaine ja irrottanut sieltä jotain. Kohtaan toi nähdään. Sotkuhan siitä tuli tietenkin. Ihan niin kuin arvata saattaa. Joo, se on vähän yli ylärajan. Sitten kun koneen kerran käyttää ja suodatin täyttyy, niin sitten se on justiinsa. Koneet käyntiin ja katsotaan, alkaako motoksit tekee töitä siellä. Vielä ainakin käy tosi hienosti. Pannaan vähän menovettä tankkiin ja sitten lähdetään koeajolle. Sitten selviää, että oliko siitä litkusta mitään hyötyä vai oliko se ihan hukkaa heitettyä rahaa ja vaivaa. Tää video rupeaa olemaan tässä. Paina kanava tilaukseen ja ensi videolla nähdään sitten tuliko tää kuntoon.